Että mitenköhän se Julian Niin, asunto näyttää? Sitä mä olin sulle sanonut kysymässä. Onko sä miettinyt, että... Mutta se edellinen asuntohan oli se oli vähän semmoinen, ettei sitä saanut oikein edes puhtaaksi. Ei, se oli niin syvälikainen, että... Niin vanha. Vanha, joo, ja sitten ei ollut pesty 10 vuoteen kunnolla. Niin, ja sitten lattiakin oli vähän sellainen, että oli välissä ollut. 약간 건물도 허름했나 보다. Tää varmaan pitäisi olla nyt. Niinhän se ainakin puhuu, että tää olisi järkevämmin. Totta. Joo, toivotaan, että tässä on vähän. 다 왔나 봐요. Se on ihan varma, että se on tämä. No, kyllä minä olisin aika varma. Okei. Painavia laukku. On, joo. Siis meidän pitää raahata nää tänne nyt sitten. Kyllä. 어머! 엘리베이터가 없습니다. Vielä kerran, pojat. Vielä kerran. Saatko loppuun asti? 자, 이상한 율리아 집 처음 들어오십니다. 어떨까? 네. Okei. Pitääkö mun pitää sitä? Ei tämä pysy. Ei se pysy varmaan. Tai pysyykö se? Jaha. Valot on jätetty päälle. 아이고 아이고 Aina 아이고. se pitää valoja päällä. Eikö se kuluta sähköä? 아이고. Ajattelin, jos se jää palaamaan, niin silloin menee sähkö. Suomessa kuluttaisi ihan hirveästi sähköä, jos on noin. Joo. No ei taha päästä sisälle, kengät on kaikki tossa. 신발이 너무 많아서. 에이, 뭘 못 들어가. 네, 엄마들은 꼼짝해. 그러니까. 저걸 왜 못 들어가? 이상하게 나이 들면 이 신발 정리하는 게 부들에 거슬려. 네. 그게 다야. 진짜 정말 보이니까. Otitko sä heti jalasta 어제 sitä? 슬리퍼가 몇 개예요 도대체? Kai ne pitää ottaa, se on aina siitä niin kamalan tarkka. Nyt siitä tulee... Kato. Näit sä? 뭘 No 보셨어요? tuolla on joku keittiön nurkassa, niin... 아, 왜냐면 저게 하나하나 버리기 귀찮아. 모아놓고 한 번에 가는 거지. Mut sitten kato, kun täällä on näin hirveästi näitä... 원래 안 Tiskit on vähän jäänyt. No? Näitä, eikö se ole vielä sijoittanut näitä vaatteita vai mitä? 정리 안 했구나. 아, 저 이사 간 지 얼마 안 됐어가지고 다 아직 Paljon sitä 정리를 못 tavaraa, kato 했거든요. niin tossakin niinku... 한숨부터 나오는 mulle 거야. johonkin makuuhuone? Veikö sä nyt tonne? Minä vein tonne, jos Onko se tämä niinku olisi se makuuhuone? makuuhuone. Joo. No se on täkäläinen tyyli. Okei, no. 네, 그래도 아빠가 Viepä 편 nyt sinne 들어주시네요. ensin. Saataisiin jotenkin asetuttua vähän. Ja sano, että tänne saa mennä. Kaikki on vähän sekaisin, on sänky. 보는 공간 족족 Kaikki 한숨이 on vähän sekaisin, 나오십니다. on sänkykin. Tainnut kiire lähtö töihin. 아니. 아니. 아이, 나는 근데 이해돼. 아니 엄마 아빠가 그래도 오신다 야. 그랬으면 아침에 정리해야지. 얼마나 급했으면 아니 뭐 평소엔 저럴 수 있는데 엄마 아빠가 오늘 오시는 거 알고 있었을 텐데. Mitäs sanot? No, se on sellaista nuoren ihmisen... 그래 아빠 이해해 주시네. 아니 진짜 젊은 아니 애들은 근데 어쨌든 바닥이 더럽진 않잖아요. 맞아. 나 이거 바닥에 뭐가 나쁘지 건조되진 않아. 않잖아. 나쁘지 않아요. Niinpä kai, ja onhan tää niinku, siis että... Ei siinä luutukädessä Niin. ehdi olla Niin, jatkuvasti. mä otan kyllä takin ihan päältäni. No ota sä takki pois. Mulla ei vielä niin kuumaa ole. Eikö? Mikä tuo huone on tuolla? Mä mietin sitten, että annas vielä olla. Onko täällä joku huone? Siinä taitaa olla huone, joo. 여기도 방 있구나. 방이 두 개야. Täällä on kissat. Aha. Täällä on kissat. 고양이. Hei kissat, terveisiä Suomesta. 세 마리 있어. 이뻐라. Täällä on sitä karvaa kauheasti. Joo. Hei, mut nyt kyllä mut se haju. 지금 뭐 엄마가 자, 이제 예, Sieltähän. 냄새가 나기 onko tästä se 시작합니다. haju kuitenkin? Onko se jostain kissan 그래, ruuista? 우리들은 냄새는 진짜 기가 막히게 아마 음식물쓰레기 같은데? Ja, täällä on kissa. Mikä siellä? Älä säri vaan. Mikä siellä on? En. Siellä on. Kissan vessat on täällä. Varat parvi. 저게 은은하게 Ei kissaa 쾌한 냄새가 계속 나니까. Eikö? Koska mä epäilen, että siellä on jotain mätää kyllä siellä vessassa. Noita täytyy sitten kyllä vähän putsata noita kissan vessoja. Ei täällä. Hei, mut nyt kyllä mä jäin vaivaamaan tää kun 어머니 käytiin 이제 täällä. 한숨만 쉬시는 거야. Ei täällä on kyllä ihan hirveä haju. Ei täällä on kyllä ihan hirveä haju.
Mikä tää on? Mikä ihmettä on? Mua oksettaa heti toi haju. Mikä ihmettä on? 아니 딸집에 와서 토할 거다. 진짜 남일 같지 않다 이거. Kävisikö sä heti? Eihän tätä pysty... Siis kävisikö sä katsomassa sitä? Huhhuh. Jaa. Siitä on hirveä vaiva, jos sitä pitäisi ruveta nyt jotenkin putsaamaan 변기 물때가 있다. Haju, en tiedä tuleeko se sitten. Kyllä se niinku siellä on voimakas, mutta sillä on niin hirveästi tavaraa. Tarviiko yksi ihminen näin paljon tavaraa? 그래 짐이 많기는 하네 혼자 사는데. Jotain tässä täytyisi varmaan tehdä, kun... Pitäisi jotenkin katsoa nyt, että mitä tässä nyt oikein voisi ensimmäisenä. Kyllä meidän pitää varmaan nyt sitten tupaan tuliaislahjaksi niin tehdä täällä vähän parempi siivu. 청소를 해주신대요. No juu, on sieltä kun me teimme 우리 siellä... 엄마 아빠들은 그러더라. Muistaakseni viimeisen kerran, kun olimme siellä, teimme suursiivouksen, niin kyllä se liika kiire siinä on suurin syy. Joo, ja väsymys. Niin ei sitä viiti enää tuntia käyttää siivoukseen, että varmaan se mieluummin nukkuu. Niin, että se menee lepäämään ja se tuntuu niin kuin, se vaan tuntuu niin kuin ikävältä, että... 싫은 건 마음이 안 좋은 거지. 사실이지. 그렇죠. 예, 딸이 바쁜 거 너무 잘 Onhan se toki 아는데. ymmärrettävää, että ei sitten nyt koko aika, joka aamu ennätä laittaa kaikkia. Niin kuin... 아 이거 뭐 핀란드에서 15시간 비행기 타고 그러니까 오자마자 우리가 지금 죄송하네. 우리가 죄송해. 딸 집 청소하게 생겼어요. 핀란드에서 무슨 출장 청소 부른 것처럼. No minä katson tuota vessaa. Niin. No kato se ensin, koska mä epäilen, että siellä on jotain mätää kyllä siellä vessassa. Ja jos mä vähän tiskaan nämä astiat, silloin jää nyt nämä lähdetään siitä liikkeelle. No kato se ensin, koska mä epäilen, että siellä on jotain mätää kyllä siellä vessassa. Ja jos mä vähän tiskaan nämä astiat, silloin jää nyt nämä lähdetään siitä liikkeelle. Mutta mistä mä löydän jonkun, oliko tää, no tossa on joku tiskirätti. Joo, mä alan tiskata. No ei tässä mitään, ei tässä nyt hätäpäivää, tämähän on nyt ihan normaalia, että ei täällähän on muuten tosi siistiä itse asiassa siihen nähden, että kun tää on muutto ja vielä osa varmaan purkamatta ja paljon töitä ja sit se vielä opiskelee, niin onhan se toki ymmärrettävää, että ei sitten koko ajan 말씀을 많이 하셔서 그런가 보다. 설교하시고 뭐 이러시니까. Musta täällä on kuitenkin niinku periaatteessa. Ei niin. 아빠 너무 힘들어요. 아버님 기빨렸어. 아빠 이런 뭐 상황이 한두 번은 아니실 텐데. Minkähän takia se menee? Säästääköhän se näitä pillejä? Mut mä tiskaan nää nyt. Joo. Jos mä tiedän, onko tää pesuainetta? Joo, on. 자, 이제 Tää on 설거지 pesuainetta. 시작. 예. Ja sit 근데 tietysti, kun se 설거지도 vielä 진짜 tiesi, 빨리빨리. että me alus yrittää siihen ehtiä 평상시 때 kotiin, 어머니 että 설거지 kun me 많이 안 tullaan. 하시죠? 우리는 핀란드는 다 식기 세척기를 써요. 아빠는 말씀 한마디 안 하시고 청소해. 아버님 진짜 이것도 아유 딸을 위해서 근데 아빠는 솔직히 올 때마다 해주셔. 화장실 청소를 해줘. 올 때마다. 진짜 딸 사랑이. 아유. Kahvia se on ainakin juonut, kun silloin on ihan kahvissa toi yksi. Niin en mä tiedä, ei kun se on tommosessa lasissa, kato se hänen kahvinsa. Mitä ne täällä juo sitä Onko se sitä aiskopia jotain? Jäänpaloja laitetaan sinne sekaan ja outoa. Kyllähän sitä on Suomessakin, mutta eihän... 아빠는 대단 뒤에서 피나시겠어. Vähän niin kuin jotain semmoista jääteitä. 아, 난 자막 읽기도 힘들어 죽겠어. 자막을 못 읽겠어, 지금. 너무 말씀을 많이 하시니까. 우리 오디오 감독님 귀 터졌다고. 청소하는 스타일도 아버지하고 어머니가 다르시네. 야, 아버님 진짜 꼼꼼하시고 엄마는 대충대충. Täällä haisee nyt vähän paremmalle, mutta en mä tiedä. Mä vielä vilkasen hajua. Mutta on siellä vieläkin se haju. 아, 좀 청소 안 해서 난 거였네. 그러네. 청소를 하면 냄새가 없어지네. No hei, kuule. Sit mä en usko, että täältä ei tää... Kato säkin tänne Hei, mitä täällä on? Tuu katsomaan. 왜. Häh?
왜? Hei, mitä täällä on? 엄마 왜? 뭘 보셨어요, tuu 어머니? katsomaan. 뭘 본 거야? 뭐가 나타났어요? Tuus katsomaan tänne. 예? No mitä? Mitä? Eikä tuolla mitään eläimiä juokse. 벌레가 있다고? 벌레가 있어? 없어요. 왜? 아! 야 저거는 한달 아, 저거 늦었다 야. 이거 쓰레기 봉투에 넣어야지. 열심히 요리했다는 증거입니다. 야 이거 내가 실력 못 이거 쳐지겠다. 지렁이래. 진짜 맞아야 되겠다. 맞아. 아, 저거 안 돼. 저거를 그러니까 열심히 요리하는 거까지 좋은데. 그럼 저기서 냄새 나는 거야. 그럼. 썩어서. 에휴, 어쩐지 오늘 스튜디오 냄새가 조금 이상하다. 딘딘 씨 자기 몸은 잘 닦아요 또. 근데 요거는 내가 실드 못 쳐지겠다. 야, 이게 Hyi kamala. Tyhjentää. Apua. Ei siellä Onko sä varma, että mitä toi on? ruuan ja... Ihan kuin joku mato. Se on semmoinen sihti, mihin... Tää on tämmönen. No. Tää on sama kuin suurtalon keittiöissä. No niin, 숨도 안 쉬죠. Niin, mutta se 숨 pitää 안 nyt 쉬어. kaikki pestä. Kyllä se liika kiire siinä on suurin syy. Tuleekohan tähän vielä? Ei tule. 정작 치우는 건 네, 아빠가 네, 치우는데 또 딸 편도 아빠가 들어줘요. 모든 허드렛 일은 아빠가 다 해. 칫솔로. 그래, 저거 잘 봐요. 저거를 저렇게 청소하는 거예요. Hei, tiedäksä mitä täällä on tää meidän tuoma kahvinkeiti? Hei, tiedäksä mitä täällä on tää meidän tuoma kahvinkeiti? Me tuotiin silloin se sinne Pangsiminiin. Niin, tää on tässä. Ei se varmaan sillä kauheasti. Niin, tää on tässä. Ei se varmaan sillä kauheasti keitä. Se on 말씀도 vähän 재밌게 ha시네. Mutta siinä se on, että Avoin se siitä käsitys. tykkää ja varmaan se Joo. joskus sillä keittääkin kahvia. Ja varmaan sitten ainakin nyt kun me on tultu tänne, niin se on halunnut laittaa sen esille. Joo. Niin. 와 귀에서 피 나겠다 진짜. 야, 저거를 다 일일이 다 응, 맞아. 야, 이걸 다 대답해 주시는 게 더 신기하다. 야 이번에 이거 자막 단 사람 거의 죽어났겠는데. 와. Toitkin mukana, eikö niin? Joo, toin. Joo. No niin, nyt se on paljon parempi. Joo. Hei, mutta tuolla on tuommoinen, mikäs tuo paketti on? Oliko tuo se josta? Niin. Onkohan toi tullut sille, sille on tullut joku, se on tilannut varmaan jo. Tässähän on kaappi. 아, 그냥 수납하려고 Siinä on 사긴 sun tilanne 샀구나. varmaan nyt 잘했다. tähän 수납해야 돼. Ehkä on eikä ollut se- eikä tarkoitus, se ole että hän kerin- sen, ei se ole kerinnyt, voi että. Sopisikohan tässä kasaan? Se on tärkeää. 아빠는 항상 딸 편이시네. 딸바보다 딸바보 아빠. 우리 아빠 같아. 근데 아버님이 꼼꼼하시구나. 그러니까. 저거 뭐 그냥 뭐 웬만한 아빠들이 다 하는 게 아니에요. 맞아요. Niin mun mielestä se pitää heittää pois. Ja miten sitä... 네, 어머니 지금 조립하잖아요, 지금. Eiköhän 어머니 toi 아빠 oo enää 조립하시잖아요. tuo Timurinka tuo... Eiks tuo nyt kuulu heittää pois? Joo. Täällä on niin tätä pölyä kyllä. Vähän vielä näitä pölyjä tästä otan, kun täällä on niin. Se on äitinsä ja isänsä tyttö. Tästä, 그러니까 한 귀로 듣고 또 한 귀로 흘리시고. Mä mietin, että... 와. 이거를 어머니한테 눌러도 되나요? 아, 좀 남편 입장으로 힘들 것 같아. 기사 안 돼요, 거기는. 안 돼요? 네, 아. 안 나오셨겠어요. 역대급으로 기가 빨리네요. 네, 근데 지금 저렇게 계속 대화가 이어지는 이유는 네. 율리 아버님이 끝까지 계속 하시더라. 응, 그래, 맞아. 이거를 계속 넣어주시니까 맞아요. 엄마가 계속 맞아, 하는 맞아, 거예요. 엄마한테 혼나면 더 무섭거든요. 아니, 엄마한테 대답 안 하면 혼나나 봐요. 대답 안 하면 혼나. 안 해? 재미없어? 막 약간. 관심 없어? 어떡해. 우린 그 정도는 아니야. 우린 대답 안 한다고 혼내진 않아. 저희 아빠는 엄청 과묵하세요. 만약에 저 상황이었으면 아빠가 이렇게 듣다가 그만 했을 거예요. 그만! 아, 그만. 선생님이야. 그만! 그럼 어머니 뭐라 하세요? 그럼 저는 그냥 딱 스톱해야 돼요. 계속 말하면 문 열고 옷 딱 입고 나가버리셔. 나가셔. Mä katson sen kissan vessassa Katsotaan tässä niitä välissä. vielä. Jatkan tuossa sulle oma... Joo. No kunhan sit katsotaan, miten sä saat 우리 ne. 어머님은 더러운 건 절대 안 하세요, 그냥. Mut nyt ne on sentään, se on hieno ratkaisu, että on tollanen pieni parveke siinä, johon ne voi laittaa sinne. 야. Varmasti tulee sieltä hajua. Niistä 와, tulee 진짜 aina. 아버님 정성스럽다 진짜. 와. 제발 말 좀 그만하라고 하고 그냥 저 돌아서서 좀 조용히 좀 해. 소리 질렀죠. 정신 사나워. 이거 그럼 한마디 하실 만한데. 당신이에요. 그렇죠. 아니, 와. 너무 자연스러우세요. 야, 벌써 뭐 나도 한마디 받아쳤지.
Niin sä otat ne vaan, niin joo, siellä on tosiaan niin paljon kakkaa. Pitäisikö olla iso? Oh, jaa. Avata isommat ikkunat niin kuin hölmöläiset. 나 진짜 역대급으로 재밌다. 아, 진짜 야. 어머님 대단하시다. Minä en muista, miten se nyt se virallinen ohje No mutta en on. mä nyt noitakaan voi pois heittää, kun enhän mä tiedä, että... 누구 들어온다. 따라왔다. 왔다, 따라왔다. 아이고. 아, sä tulit jo. 야, 이렇게 해서 처음 만나네요, 한국에서. 네, 요걸 이제 공항에서 만났어야 되는데, 요거는 지금 방청소 하다가 만나니까. Tiedätkö, me oli pakko vähän ruveta täällä siistimään. Anteeksi, mulla on niin kiire. Se on ollut varmaan kiire, mutta voisitko sä vähän niin kuin katsoa niin nämä kengät esimerkiksi? Voisitko sä vähän niin kuin katsoa niin nämä kengät esimerkiksi? Voisitko sä pikkusen yritin niin järjestää? 오디오가 비질하나 지금. 신발 정리하라고. 잔소리. 대단하시다. Voisitko sä pikkusen yritin niin järjestää niitä, mutta eihän tietysti niin... 오, 야. 율리아가 말이 많은 편이 아니었네. 그러네. 율리아가 말이 많은 이유가 있네. Mulla on liikaa tavaraa. Sulla on Se on todettu, joo. Joo, ja sit mitä noi on niinku tossa keittiössä noi? Mä en oo vielä ehtinyt järjestää, kun mulla ei oo kaappitilaa ollut. No sitä Kari on laittanut, mutta se vähän on vielä kesken, kun meillä oli niin paljon tässä, kato, kun meidän piti vähän niinku putsata. Ei teidän tarvii, kun minä voin kyllä ei siivota. tarvii, mutta kun se on, me haluttiin sulle vähän niinku tuliaislahjaksi. No, 역대급 Me 자막이다. ajateltiin, että sä 와, tykkäisit ja ilahtuisit, kun me ollaan nyt vähän semmosia, että me 율리아도 huomataan kaikki. 정신이 혼미해졌어요? Me ollaan nyt vähän semmosia, että me huomataan kaikki semmoiset pienetkin liat, mutta että sit siellä on kissat pitäisi olla, mutta mä en. Siinä on kissankarvoja tuossa yhdessä ihan kauheasti päällä. Mä tiedän. Ja Kari muuten vaihtoi kissan hiekat. 아빠 목소리 못 들었죠 지금? 몇 마디 못 들었어요. Vaihdettiin hiekat. 아빠랑은 대화를 못했어 지금. Mitä täällä oli? Ootko sä tietoinen, että semmoista hajua on ollut? No kun me nyt on käyty läpi, täällä oli aikamoinen. Tämä oli tämä. Tää oli aika hurja. Oh, jaa. että sä voisit vähän niin kuin miettiä, että oli aika ruman näkö. Sitten täällä niin täällä me yritettiin Kari vähän siivosta. 우리 딸아 제발 좀 치워라. Se oli kyllä aika ruman näköinen. Tiedän. 도망간다. 딸도 도망간다. Ja sitten mietin sitä, että sähän kuitenkin käytät tätä. Me pikkasen 쫓아다니시면서. päällimmäisimpiä. Ja sitten me ei tiedetty, me tuotiin niin kuin sä olit vissiin sanonutkin Appa, meille, 어디 että nämä 가셨어? laukutteet. 그러게, 아빠 어디 있어? No joo, ota nyt kun me vähän avataan. Ota päältä. 어떻게 아빠 지금 아빠랑은 뭐 대화 하나 못했어요. Nyt tästä tulikin nätti tästä. 양이도 귀가 아프대. 오디오가 벼야 뭘 들어가서 얘 한마디라도 하지. 오늘 좀 쉬었다 가요 오빠. 야, 이거 뭐 오늘 좀 쉬었다 들어갈 갑시다 틈이 좀. 없네. 네. 아니 뭐 일을 하고 싶어도 뭐 할 타이밍을 줘야 오늘 일을 같은 날 하지. 쉽시다. 오늘 조금 그런 거 봅시다 그냥. 아 그럼요.